Sun persen reikä hasee paskalla taas. Liikkö rusketus raidaa boxerreissa lähellä välilihaa. Aisuli. Mä ja rakenna ulos uuseen. Hommaan sulle sinne pideen. Ei sitä joeta, vaikka se ois sulle varmaan mieleen. Niin hoet taas. Menisit suihkuun joskus, ehkä töihinkin. Hoitasit hommat etkäs soittas luuriin soskuun. Hemmetti. Kelaan tuet ja mikropizza, malli ja roiske. Heitä nyt pois se. Hommaa nainen rinnalle ja ravintolatasoruokat aikaa sanovalta kosketuksella loitsee. Työkkäri 4, hakupaikka rimmailee. Ei toimi homma, jos jäät kotiin himmailee kun intended. Pidäpä edelleen korvat auki, vai onko tänne vaikkua? Puhista niin, kuulet sanat, jotka kuuluu täry kalvoille kaikua. Jee, osta kitara, tai kaksi, soita bassoa. Jos ei onnistu, vaihda kaulaa vasemmaksi, hommaa rummut. Syntikala-mallina uudelleen kasema. Aika naseva setti, et mä masena eikä saakaan tehdä niin kuin mikään muukaan. Se on sun pää mikä täynnä sahaa jauhoa, eli puuta, tyhjennä se. Tiedolla täytä. Ei polvikan alti, jos siellä on nestettä. En näe kohdallasi oikeasti vaikeaa estettä. Mikset elämässä onnistu? Hei huolet, sanot itelles. Naisten haaro väliää mielessäsi joka päivän huolet. Tuolla menolla ennestä kuolet. Onpahan taas hyvät riimit, kuin koulussa tiimit, eli joukkueet. Aina sama tilanne, sut valitaan viimeiseksi, mutta tasaat pisteen tilanteet. Et huomaa tytöt käyttäytyy kuin kiimaseet. Hilaat kopin kautta itses ja himaammeet. Vaik sulla on iltapäivällä aikaa. Et käytä sitä hyödyks, vaan oottele taivalta syliis tipahtavaa taikaa. Joka toi mikä veis sua eteenpäin, ei tuu onnistuu, jos oot mätänen mä, tai ei sua kotoakaan haeta. Jos se luurangoista, että musta onkin pysyvän kaapissa. Koitatko jotain paeta, en halua, että tuut ulos. Se ei tarkoita sitä, että voit huoletta komeroitua. Kotikessa liikuu. Niin sitä sanottiin lapsuudessa, kun yhteisen leikii aikaan paikkaas ilman pihakikkuu. Pallako piippuu? Onko kitkut niin kuin nistillä? Aamupalana pöydän nurkassa nappi jos toinenkin. Ja joku jaholinkku, tästäkö ne naapurit sulle vinkuu? Räppiaiheet sinusta tuntuu ottavan valmiina. Viime kertaneen paikan, missä kuuli sun sekojen Tallinnaa.
Kävi kovien jätkien hallilla. Istumapaikka oli johtajan pallilla. Ei siis millään tuolilla. Nyt istut pakarat punaisena. Kipu siskoo vihasena. Seuraa huolissaan. Turpako pomoksi huulessa. Vai teko pakarat takana. Kerää neo vaginan. Sekopäinen maailma. Vai mikä tämä on? Normalisointi ja kaikille tälle yrittää setää kaalimaan. Missä on Samuli vaalimaan? Värvää kadutaan miehiä sotimaan, kaatumaan tulevaisuuden satuihin haamuilemaan, matuihin hairahtumaan, joka maa hukumalla uppoaa, jos päästetään raja yli muuten vaan, eikä vastata lyijyllä, hyllyllä, pitäis olla ase valmiina. Aina jos naapuri on ihan väriltään sama kuin sinun, 3 raitas ala kerran ala karttena. Nykyään kaikki kiellettyä, maanpuolustus joka miellyttävä, hierarkia virtevä uudelleen. Ketä puolustaa en vieläkään oo kuullut sun suudelleen. Eläimitäs vetä. Ota ittees niskasta kiinni, tartu haasteisiin, kerää kokemuksia, jota hymys suin kertoo, jälkeenpäin tutkia. Turhaa seisot paikallas ja yrität ilmaa hutkia. Ei tuu mitään, ei yhtikäs mitään. Sulla tais olla listikäs isä kun jätti kume käyttämättä. Täytä päätä, painu sisä vain nautinnosta välittämällä. Ei jäänyt huulille pyörimään, vaan liikkuu pikkusen lisää. Kunnes tulit painella, oli eka ja viimeinen kerta, kun sait olla häpyhuli kiisselin laineilla. Ootko joku homo? Mikä sinä kiihottaa? Että Nessin Tartsan pystyy kiveessä nahalla taivalla liihottaa. Pikkuhousua luuli pääseväs nuskuttelemaan, senkin perversi. Japsit on ihan eri kastia. Herää todellisuuteen, vaihan lakanat ja sänkys alusastia. Kato peiliis. Laita itses kuntoon, älä sorru mielellesi ehdottelemaan vaihtoehdoksi, että painaisit itses invalidimummoon, joka ei pistäs vastaan, vaan joutuis haista sun paskaa. Kärsiä ja hävetä, se ainakin joutuu, ennen kuin edes toteutat, saadaan mielestä outuu. Vismaniska, kilsepää ja karvanen napa. Lailta ja lopeta. Turhaa tämmöstä kurjuutta pakotat muiden potea.